Über Paper. Konzert. Son Bussem Teller. Uuden videon pohjassa. Taustalla. Tuolla jossakin. On minun vappupalloni. Ja tässä näette minun silmälasini. Nämä siis minä sain tänään viimeinkin. Tällainen lyhyt vlog tulee nyt tässä. Vaimaan tämä yksi ainoa klippi sisältyy tähän vlogiin. No niin. Luultavasti lisäksi tästä tulee vain vähän yli minuutin pituinen video. Minulla ei vaan ole kovin monta muuta asiaa kuin tämä silmälasi juttu. Että että luultavasti se on nyt. Luultavasti mainitsin vielä itse asiassa sen, että Metsokhäftiä voimaan tulee sitten, kun minulla joskus tuo laituhin näyttö fassi on ohi. Kun kaikki laituhin näytöt toimii kaikkiin suuntiin, kun kaikki informaatio on valmis, niin teen Metcalf-häftiä. Metcalf-jaksolla minä luultavasti siivoan minun metsojärjestelmäni kaikesta vanhasta sotkusta. Mutta eipä tässä muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Näkemiin.